Hei, mä oon professori Vilma Luomaaho ja mä esittelen teille lyhyesti tänään tätä kirjaa Julkisen sektorin viestintä, miten sulkea tämmöiset kuilut, joita joskus syntyy digitaalisten kansalaisten ja julkisten sektorin organisaatioiden välillä. Tässä kirjassa me lähdetään siitä ajatuksesta, että itse asiassa aineettomia pääomia rakentaen me pystytään ottamaan paljon sellaisia asioita haltuun, mitkä usein jää organisaatiossa huomaamatta, kuin sitä esimerkiksi, että mitä kansalaiset meiltä oikein odottaa, miksi meihin petytään tietyissä asioissa ja mistä syntyy luottamus ja mistä syntyy halu yhteistyöhön. Meillä on kartta, minkä mukaan me määritellään tässä 3 erityyppisiä aineettomia pääomia. Yhdet on semmoisia, mitkä syntyy lähinnä oikeastaan organisaatio itsensä sisällä, niin kuin esimerkiksi intellectual, eli tämmöinen tiedollinen pääoma. Ja sitten meillä on semmoisia, jotka syntyy kansalaisten ajatuksissa, niin kuin esimerkiksi maine. Ja sitten meillä on semmoisia, jotka syntyy yhteistyössä siinä suhteessa, kuten esimerkiksi sosiaalinen pääoma. Ja näitä rakentaen, tässä kirjassa me esitellään pari kansainvälistä esimerkkiä, miten ympäri maailmaa on lähdetty rakentamaan julkisissa instituutioissa luottamusta, miten on lähdetty rakentamaan kansalaisten tyytyväisyyttä ja miten erilaisten toimenpiteiden jälkeen voidaan sanoa, että me tavoitetaan kansalaiset paremmin ja oikeastaan julkinen palvelu on parantunut.